Seija on hoivatyöntekijä. Hän kuuli ystävältä oivahoivaaja yrittäjyydestä. Nyt Seija tiedustelee, miten oivahoivaajaksi rekisteröidytään. Lähetä koulutustietosi, toimilupatunnuksesi, lyhyt selvitys työkokemuksestasi ja tiedot millä paikkakunnilla haluat työskennellä. Oivahoivaaja-palvelun avustuksella sinulle tehdään kaikki tarvittavat viranomaisilmoitukset omavalvontasuunnitelmineen. Sinulle järjestetään myös yrittäjäeläkevakuutus ja potilasturvavakuutus. Tällä tavoin varmistetaan, että oivahoivaajan kaikki paperit ovat kunnossa ja hyvässä järjestyksessä. Miten saan työsopimukset tehtyä? Oivahoivaaja-palvelu hoitaa sopimusasiat sekä laskutuksen. Tarvitseeko minun hoitaa jotakin yrittäjyyteen liittyviä tehtäviä? Sinun ei tarvitse muuta kuin etsiä haluamasi työtehtävät ja hoitaa ne sovitusti. Kaikki muu hoituu oivahoivaaja-palvelun kautta. Tuohan kuulostaa todella helpolta yrittäjätoiminnalta. Lähden mieluusti mukaan. Kun olet rekisteröitynyt oivahoivaajaksi, saat käyttöösi oivahoivaaja-rintamerkin. Siitä kaikki muutkin näkevät, että olet luotettava hoivahenkilö ja että kaikki paperiasiasi ovat aina tip-top kunnossa. Mainiota.